Hei, tässä Niina Åström. Sä kuuntelet mun podcastia Ateria aavikolla, jossa mä pureudun elämän tärkeimpiin kysymyksiin. Toivottavasti tavalla, joka löytää tiensä sydämeen. Oikeasti. Tässä jaksossa pureudutaan siihen, miksi Raamatun lukeminen on tärkeää ja mitä asioita siinä muun muassa olisi hyvä pitää mielessä. Kun mä olin vasta uskoon tullut nuori nainen, niin meidän seurakunnassa Kokkolassa, siis Gamla Kalby Svenska Församling, niin opetettiin monia asioita. Mutta yksi, joka oli semmoinen tosi havainnollinen, se jäi mulla mieleen varsinkin, kun meille opetettiin niin kuin semmoiset 4 asiaa, jotka on uskovaisen elämän peruskiviä. Ja me sanottiin ruotsiksi, että ne on niin kuin tuolin 4 jalkaa, jonka varassa tuoli pysyy pystyssä ja niin kuin sillä voi istua. Eli se oli niin kuin Stolens Fyra Ben, eli tarkoittaa samalla myös 4 B:tä, eli se on semmoinen sanaleikki, Fyra Ben, on niin kuin, se on niin kuin jalkaa ja myöskin B. No mitä ne oli? No ne oli sillä, että me sanottiin, ne oli laitettu niin kuin kaikki alkamaan B:llä niin, että ne muisti hyvin, eli se oli Bibeln, Brödregemenskapen, Brödsbrytelsen och bönerna, eli Fyra Ben. No tällä viitattiin apostolien tekojen toisessa luvussa olevaan kohtaan, jossa kerrottiin, mitä alkuseurakunta teki. Se on apostolien teot 2.42, siinä lukee näin, että he pysyivät apostolien opetuksessa, keskinäisessä yhteydessä, leivän murtamisessa ja rukouksissa. Ja niin kuin mä jo mainitsin, niin nämä on tavattoman tärkeitä asioita uskovalle ihmiselle, sellaiselle, joka haluaa seurata Jeesusta. Monet laulut ja kehotukset, tällaiset näin, sanoo usein jotenkin niin kuin tällä tavalla, että me tarvitaan enemmän Jeesusta ja tai että lähelle Jeesusta tai lähemmäs Jeesusta ja niin edelleen. Mutta miten me sitten päästään lähemmäs Jeesusta ja miten me pysytään siinä? Pitäisikö kehittää jotain tunnetta tai olotilaa esiin jollain tietyllä konstilla? Jos vaikka pumppaisi niin kuin jollain tavalla seurakunnan kokouksessa tunnetta tai musaa vähän enemmän. Jos laulettaisiin pidempään, niin ehkä sitten. Tai pitäisikö niin kuin tyyliin seisoa päällään? Mä nyt tietysti vähän provosoin, mutta sä varmaan saat kiinni ajatuksesta. Siinä kun mä elin semmoista niin kuin uskovaisen niitä ihan eka vuosia, niin mä erehdyin ajattelemaan, että tässä Jeesuksen seuraamisessa siinä on joku semmoinen niksi, joku temppu, että kun sen tekee, niin sitten alkaa asiat rullaamaan niin kuin siitä lähtien sitten oikealla tavalla. Ja mä ajattelin silleen, kun maailma ajattelee, niin kuin yleisesti ajatellaan sitä, mitä uskonnot on. Me tehdään tiettyjä juttuja, vaikka rukoillaan 5 kertaa päivässä tietyllä tavalla, niin sitten asiat on kunnossa. Ja mä muistan, että mä luin yhtä sellaista amerikkalaista kirjaa, josta mä ajattelin silloin, että jos mä niin kuin tämän tajuun, niin sit lähtee, tästä lähtee. Niin kuin, se on niin kuin suora baana tästä sitten eteenpäin. Mutta mä en kerta kaikkiaan tajunnut sitä kirjaa, koska mä otin sen semmoisena niin kuin temppukirjana. Ja itse asiassa siitä tuli mulle enemmänkin semmoinen taakka. Ja se, mitä mulle sitten kylläkään kukaan ei opettanut, tai sitten mä en halunnut kuunnella tai niin kuin ymmärtänyt kuunnella, oli se, että miten se elämä Jeesuksen kanssa sitten oikeasti voisi mennä. Että miltä se tuntuu tai ei tunnu, ja mikä on sille luonteenomaista, ja minkälaisia kausia siinä on, ja niin edelleen. Tehdään ajatusleikki. Ja jos sä oot seurannut näitä mun podcasteja, niin sä oot ehkä huomannut, että mä tykkään tämmöisestä ajatusleikestä ja metaforista. No, jos sä haluat ruskettua, niin kuin monet haluaa, niin sun tarvitsee olla auringossa. Ja se on se aurinko, joka ruskettaa sut. Ja nyt siis ei puhuta mistä itse ruskettavista voiteista, suom huom. Kun sä oot auringossa, niin sä rusketut, vaikka sä seisoisit hiljaa, tai huutaisit, tai hyppisit, tai makaisit, tai repisit hiuksias. Aurinko koko ajan ruskettaa, eikä sun niinku hetkuilut siihen vaikuta. Mutta sun tarvitsee tulla aurinkoon ja olla siinä, eli altistaa itsesi auringolle. Siis jos ulkona paistaa aurinko vaikka kuinka ihanasti, mutta jos sä jäät sinne sisälle huoneeseen, niin sä et rusketu. Auringonpaiste ulkona, niin se ei niinku siinä tapauksessa sua auta, vaikka se olisi kuin ihana siellä ulkona. Tää on selvää. No tässä vaiheessa ehkä ajattelet, että Niina, että koitan nyt keksiä vähän syvällisemmät metaforat, mutta näillä mennään nyt. Jumalan muuttava voima meissä, jonka pyhä henki saa, niin kuin hänen pyhä henkensä saa meissä aikaan, niin se on tämä aurinko, tämä valo.
vaikka mä kuinka pumppaisin ja hötkyisin, niin hän sen tekee. Se on hänen työnsä meissä. Mutta jos mä en altista itseäni hänelle, hänen valolleen, niin mä näivetyn. Silloin mä en niinku ole mukana, mä en halua olla mukana siinä hänen suunnitelmassa mua varten, joka on just sitä enemmän Jeesusta. Se on sitä, joka meillä on niinku tarkoitettu. Eli ei ole tarkoitus, että me vaan niinku kerran tullaan uskoon ja sitten me jäädään paikallemme, koska siitähän se tie vasta sitten alkaakin. Mä luen toisesta korintolaiskirjasta 3. luvusta. Tämä on 3.18, niin tämmöisen kohdan, joka liittyy tähän. Me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin, katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta. Muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Mä luen vielä toisen kerran tämän saman kohdan toisesta korintolaiskirjeestä. Me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin, katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta. Muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Okei, voi olla, että tämä Raamatun kohta on vieläkin epäselvä sulle, ehkä, että mitä se tarkoittaa. Joten mennään sitten eteenpäin nyt. Miten mä altistan itseni hänelle? Miten? Tässä tulee ne 4 B:tä niin sanotusti kuvaan mukaan. Ja koska ne on niin tärkeitä, niin mä en halua puhua tällä kertaa niistä kaikista, vaan ainoastaan siitä ekasta, eli Raamatusta. Raamatusta voisi sanoa tosi monta asiaa. Se on maailman eniten luettu kirja. Se on käännetty suurimmalle määrälle kieliä. Monet ihmiset tietää siitä paljon faktaa ja sen tiimoilta järjestetään tietokilpailuja. Siinä on tietyt alkukielet, joita opiskellaan ja niin edelleen. Silti tämmöiset faktat, vaikka ne on tärkeitä siis, niin ne ei ole kuitenkaan se kaikkein tärkein asia. Se, jota ilman me ollaan missattu koko Raamatun tarkoitus. Sä oot varmaan kuullut sanottavan Raamatun yhteydessä tämmöisen nimikkeen, että Jumalan sana. Tai vaikka tämä sana sanoo. Raamattu on Jumalan sana. Ja Raamatussa sanotaan, että Jeesus on sana isolla ässällä. Sillä sanotaan myös, että Raamattu on leipä. Tämä on Matteus 4.4, niin sanotaan näin, että mutta Jeesus vastasi, on kirjoitettu, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka lähtee Jumalan suusta. Ja sen leivän voisi tässä yhteydessä ehkä korvata sanalla ruoka, eli se, mitä me tarvitaan ravinnoksi, että me eletään. Mä luen toisen kohdan, Johannes evankeliumi 6.32-35. Jeesus vastasi heille, totisesti, totisesti minä sanon teille. Ei Mooses antanut teille leipää taivaasta, vaan minun isäni antaa teille taivaasta todellisen leivän. Sillä Jumalan leipä on se, joka tulee alas taivaasta ja antaa maailmalle elämän. He sanoivat, Herra, anna meille aina sitä leipää. Jeesus sanoi heille, minä olen elämän leipä. Sillä, joka tulee minun luokseni, ei koskaan tule nälkä, ja sillä, joka uskoo minuun, ei koskaan tule jano. Eli Jeesus on sana. Sana on leipä, Jeesus on leipä, niin edelleen. Eli miten päin mä vaan käännänkin sen, niin kysymys on Jeesuksesta. Hän on Raamatun ydin. Hän on se ruoka, jota me tarvitaan. Se ruoka, jota me tarvitaan, on sana. Tämä on loppujen lopuksi tosi yksinkertaista siis todella, mutta ei välttämättä helppoa, koska meillä on niin paljon omia käsityksiä ja systeemejä siihen, miten me haluttaisiin, että tämä juttu menee. Niin kuin jossain aikaisemmassa jaksossa niin mä oon sanonut, että me aina halutaan jotain uskontoa, jotain systeemiä, jolla me yritetään hallita elämää. Ja itse asiassa me ollaan, yritetään olla itsemme herroja, meidän oma elämämme herroja. Jeesuksen tie meitä varten on kuitenkin ihan toisenlainen. Se on elämää, se on konkretiaa, se on suhdetta, se on todellista. No me voidaan puhua Raamatusta nyt vaikka tuntikausia ja se voi vaikuttaa hyvinkin ylevältä. Ne kuulostaa hyvinkin ylevältä, mutta ainoastaan sitä puhuminen kuitenkin jättää meidät kylmäksi. Sitten vasta varsinaisesti päästään asiaan, kun se avataan ja sitä aletaan lukea. Eli siis ihan konkreettisesti, kun kirja avataan ja ruvetaan lukemaan. Ja kun sä muistat, että sana on leipä, eli siis ruokaa meille, niin sitä on hyvä syödä joka päivä. Vaikka useampikin kerta päivässä, niinhän me ruokaakin syödään. Kun ruoka tulee sun kroppaan, niin se tekee joitakin asioita. Se pitää sut hengissä,
Ja sitten se myös kasvattaa ja uudistaa sun soluja. Ja sitten oikeanlainen ruoka myös antaa sulle suojaa monenlaisia huonoja asioita vastaan. Näin tekee myös sana. Ja pidä huoli, että sä saat sitä kroppaasi niin sanotusti. Eli muista nyt siis, että Raamattua ei lueta sen takia, että täytetään jotkut säännöt ja sitten ollaan niin kuin kilttiä tyttöjä poikia. Vaan sen takia, että se kuuluu kristityn elämään. Niin kuin ruoka kuuluu ihmisen elämään. Siis ihan päiväselvistä syistä. Ja vaikka Raamattu on kirja, siis itse asiassa kirjakokoelma, mutta vaikka se on kirja, jossa on kannet ja tekstiä, niin kuin muissakin kirjoissa. Ja vaikka siinä on, niin kuin, siinä on esimerkiksi näitä, siinä on romaanin tyylistä kerrontaa, laulun tekstejä, runoutta, aforismeja, niin Raamattu on kuitenkin yliluonnollinen teksti. Se on Jumalan hengen inspiroima, ihmisten kirjoittama, joka muuttaa mua, kun mä altistan itseni sille. Mulla ja miljoonilla muilla on tämä kokemus, tämä sama kokemus. Ja mitä enemmän sä sitä luet, sitä enemmän sä haluat sitä lukea. Siitä tulee osa sua ja se on tarkoituskin. Aina kun sä alat sitä lukemaan, niin pyydä Herralta, että hän avaa sitä sulle. Että hän vaikuttaa sen, niin kuin, vaikuttaa sen kautta sinuun. Tämä aspekti Raamatusta itse asiassa tulee taas esiin sit niin kuin rukoilemisen yhteydessä, mutta me jutellaan siitä sitten toisella kertaa. Pari vinkkiä Raamatun lukemiseen mä haluaisin nostaa tässä esiin. Se ensimmäinen siis, että sä pyydät, että Herra avaa sulle sitä, mitä sä luet. Että sieltä kirkastuu, niin kuin selvennee sulle asioita. Sä huomaat, että samastakin kohdasta voi eri aikoina kirkastua sulle eri asioita. Riippuen sun tilanteesta, siitä mitä Pyhä Henki just silloin haluaa sun näkevän ja ymmärtävän. Toinen juttu on se, että ei kannata jäädä odottamaan semmoista niin kuin inspiraatiota Raamatun lukemiseen. Sitä, että niin kuin tuntuisi siltä. Rupea vaan lukemaan. Koska sieluvihollinen eli saatana kyllä haluaa keksiä kaikenlaista, niin kuin, että sä et lukisi sitä. Ja sitten myös meidän oma heikkous tekee samaa temppua. Aina löytyisi jotain muuta tekemistä. Kuulostaako tutulta? Mutta mieti sitä, että mitä sä oikeasti haluat. Tee Raamatun luvusta itsellesi tapa. Ja tapa nyt siis tässä ei ole mikään negatiivinen sana. Tee sitä tapaa, niin se tapa on sulle sitten avuksi. Tällainen sanontakin on, että varjelle tapaa, niin tapa varjelee sinua. Sitten sä voit lukea Raamattua itsellesi ääneen. Sä voit lukea sitä jollekin toiselle ääneen. Tai te voitte toisillenne lukea sitä. Tai voit tehdä itse asiassa puhelimessakin jos sä osaat jotain muuta kieltä, niin kuin sitä, mitä sä yleensä luet Raamattua, niin lue Raamattua joskus myös sillä kielellä. Siitä useasti tulee semmoisia aha-elämyksiä. Sitten sä voit myös hyvin hankkia Raamatun selitysteoksen ja tsekata asioita myös sieltä. Sitten sä voit tehdä tämmöisenkin, että sä voit joskus lukea niin kuin jakeita niin, että sä luet saman jakeen ääneen monta kertaa. Ja jokaisella kerralla painotat vähän eri sanaa ja maistelet sitä, että mitä sitä sulle kirkastuisi. Tämmöinen raamatunopettaja kuin John Piper, se on semmoisessa puheessaan sanonut omasta Raamatun lukemisestaan niin kuin about näin. Tämä on siis nyt niin kuin tosi vapaasti käännetty ja niin kuin mä oon sen, niin kuin, vaan sen, niin kuin sen sisällön tässä suurin piirtein yrittänyt antaa. Et se on niin kuin siellä lukisit rakkauskirjettä sun, tai se on niin kuin vaimoltansa, kun silloin kun he vielä seurustelin, hän sai vaimoltansa rakkauskirje, tai siis tyttöystävältään tai näin rakkauskirjeen ja hän sanoi, että hän menee syrjään, missä hän voi rauhassa lukea sitä. Ja hän pitää sitä niin kuin aarteenaan, niin kuin pidetään aarteenaan niin kuin sanoja henkilöltä, jota suuresti ihailee ja arvostaa. Ja sitten jos jotain semmoista, mitä ei ihan ymmärtänyt, niin kuin, että mitä se toinen tarkoitti, niin sitten menee ja tarkistaa sen, niin että oikeasti ymmärtää sen kirjeen. No sitten sä oot ehkä kuullut myös puhuttavan tämmöisistä peukalopaikoista, eli niin semmoisista, että umpimähkä otetaan joku Raamatun paikka tai joku jae, jota sovelletaan sitten niin siihen tilanteeseen, missä just silloin ollaan, tai kun on kiperä tilanne. Sitten voi olla myöskin, että me niin tyydytään toistelemaan niin yhtä tai paria Raamatun jaetta, mitä me ollaan luettu joskus, esimerkiksi vaikka jonkun somepostauksessa tai tälleen, eikä me oikein tiedetä, niin missä yhteydessä se on Raamatussa sanottu. Tämmöiset tutut, niin ne voi saada meidät aika huteralle pohjalle. Jos me ei niin kuin lueta Raamattua kokonaisuutena, niin silloin me ollaan Raamatun kanssa huteralla pohjalla, koska tämä ei ole tarkoitettu sillä tavalla. Vaan niin kuin, että se on, niin kuin,
se on tarkoitettu, että me luetaan se kokonaan. Ja tietysti sitten kun aikaa, niin kun aikaa kuluu niin monta kertaa, että me koko ajan luetaan sitä. Eli lue Raamattua kerralla enemmän kuin vaan pari jaetta. Mä otan tässä nyt yhden esimerkin. Sä oot ehkä kuullut tällaisen lauseen Raamatusta, että kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Tai joskus jopa näin vaan, että kaiken minä voin hänessä. Ja jos sä vaan niin kuulet tämän, niin tästä voi helposti tulla sellainen positiivisen ajattelun mantra tai sellainen niin kaikkivoipaisuuden harha, niin kuin, että there's nothing I can't do, niin kuin, että ei ole mitään, mitä mä en voisi tehdä. Mutta kun sä katsot asiayhteyttä, missä tuo lause on, niin saa vähän toisenlaisen kuvan. Tämä on Filippiläiskirjeestä itse asiassa tämä paikka otettu. Tämä on Filippiläiskirje 4 ja mä luen nyt sitten 4 jakeet 10-14. Tämä on Paavali, joka kirjoittaa. Ilahduin suuresti Herrassa, että te vihdoinkin havahduitte huolehtimaan minusta. Siihen teillä on toki ollut halua, mutta ei tilaisuutta. En sano tätä puutteen vuoksi, sillä olen oppinut tyytymään oloihini. Osaan elää niukkuudessa, osaan myös elää runsaudessa. Olen tottunut kaikkeen ja kaikenlaisiin oloihin, olemaan kylläinen ja nälkäinen, elämään runsaudessa ja puutteessa. Kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Teitte kuitenkin hyvin, kun otitte osaa minun ahdinkooni. Eli asiayhteys Raamattua lukiessa on hyvä pitää mielessä. Mitä muuta siinä luki? Mitä oli sanottu just ennen? Kelle tämä oli osoitettu? Oliko se esimerkiksi uskoville osoitettu vai sellaisille, jotka ei ole uskovaisia? Oliko se osoitettu seurakunnan johtajalle vai ehkä kaikille seurakuntalaisille? Oliko siinä esimerkiksi, kun sä aloitat niin kuin lukemaan jotain niin kuin lukua, niin sä voisit hyvin niin kuin katsoa just sen edellisen luvun loppuosan. Esimerkiksi sä voit sen luku alkaa niin kuin sanalla sillä tai sen takia tai niinpä, jotain tällaista näin. No sehän on sellainen sana, joka tarkoittaa, että jotain siinä ennen oli semmoista, minkä takia sanotaan niinpä tai sen takia. Ja ne kuuluu yhteen ne asiat. Tässä on niin kuin hyvä myös muistaa just se, että tämä jaotus lukuihin ja jakeisiin, niin sehän tehtiin paljon myöhemmin. Pitkästi yli 1000 vuotta myöhemmin, kun nämä kirjoitettiin. Eli sellaista ei nämä kirjoittajat ajatelleet silloin eikä niin kuin tarkoittaneet. Yhden jakeen tai semmoisen kohdan tärkeys ja sen ymmärtäminen, se on myös tosi oleellisesti niin kuin yhteydessä Raamatun koko ilmoitukseen. Eli että Raamattua kuuluu tulkita käyttäen Raamattua. Ja mitä useammin joku kohta tai ajatus esiintyy Raamatussa, usein hieman eri tavoin niin kuin ilmaistuna vai eri sanoilla, niin sitä tärkeämpi on sen asema. Ja jos joku juttu, joku lause on sanottu Raamatussa vain kerran, niin silloin kannattaa miettiä, että miten se suhteutuu niin kuin Raamatun yleiseen ilmoitukseen. Tärkeät asiat on sanottu niin kuin useaan kertaan yleensä eri tavoin. Ja sitten ihan loppupeleissä muistaa, että se on Pyhä Henki, joka avaa meille Raamattua, ei meidän oma viisautemme. Paljon puhutaan Raamatun tulkitsemisesta ja siitä, että on niin vaikeaa tietää, että mitä siitä oikein pitäisi ymmärtää ja ajatella. Ja totta kai mä itsekin tiedän, että mä pähkäilen asioita Raamatun äärellä. Joo, totta kai mä todellakin teen sitä. Mutta tällaistakin asiaa niin kannattaa ajatella, että sen sijaan, että kysyy, että mikä vika tuossa Raamatussa on, kun se ei oikein niin sovi tähän mun ajatusmaailmaan, niin voisi kysyäkin, että mikä vika mun ajatusmaailmassa on, kun mä en ymmärrä tätä kohtaa. Eli me voidaankin olla niin oman kulttuurimme vankeja, enemmän kuin me ymmärretäänkään, että me ei pystytä näkemään asioita niin kuin miltään muulta kannalta kuin omalta kantiltamme. Mä sanoin myös tässä aikaisemmin, että Jeesus on Raamatun ydin ja sitten, että tämä on tosi yksinkertaista. Mutta se ei välttämättä tee sitä helppoa. Ja helppoa se ei myöskään usein ole meille sen takia, koska mä ajattelen, ja niin kuin en ole ainoa, joka ajattelee näin, että meidän suurin ongelma me itse asiassa Raamatun suhteen, niin ei ole se, että miten me sitä tulkitaan, vaan miten me annetaan sen vaikuttaa meihin. Halutaanko me mukautua siihen? Eli loppupeleissä kysymys on meidän sydämestä. Halutaanko me kuunnella ja totella häntä, joka on meidät luonut ja lunastanut? Pari kesää sitten, kun mä olin yksin kotona, mulla oli vaikeeta. Mä olin olohuoneen lattialla, siinä mä useasti istun lattialla, mä luin itselleni ääneen psalmia 119. Se on pitkä psalmi, siinä on 176 jaetta, se on todella pitkä.
Mä luin sitä ääneen itselleni, koska mä en oikein niin kuin edes tiennyt enää, että miten mä olisin rukoillut ja niin kuin osannut rukoilla omiin sanoin. Se tilanne tuntui niin vaikealta. Mä jotenkin vaan halusin pysyä siinä hänen totuutensa ääressä ja äärellä ja tosiaan niin kuin pitkän aikaa ja vaan antaa sanan vaikuttaa minussa. Se tuoda niin kuin turvaa ja lohtua. Ja mä olin tavallaan siinä niin kuin sanan seurassa. Ja mä luen sinulle tähän loppuun tästä psalmista 119 pätkän. Tämä on tosiaankin nyt vaan pätkä, koska siinä on se 176 jaetta koko psalmissa. Tämä on 119 jakeet 9-16. Kuinka voi nuorukainen pitää tiensä puhtaana? Siten, että noudattaa sinun sanaasi. Minä etsin sinua koko sydämestäni. Älä salli minun eksyä sinun käskyistäsi. Olen kätkenyt sanasi sydämeeni, etten tekisi syntiä sinua vastaan. Siunattu olet sinä, Herra. Opeta minulle lakisi. Huulillani minä kerron kaikki sinun suusi tuomiot. Minä iloitsen sinun todistustesi tiellä, niin kuin iloitaan kaikesta rikkaudesta. Minä mietiskelen sinun asetuksiasi ja tarkkailen sinun teitäsi. Minä saan iloni sinun laistasi. Sinun sanasi minä en unohda. Kiitos, kun sä olit mukana matkassa tänään. Kuullaan ensi kerralla.